tässä Jannekuparan häkkiradio Jantille seuraavana, niin hei, viikonloppuna Tom Niinimäki jälleen kerran kiiras tulessa, jos näin voi sanoa. Joo, kyllä. Tietysti hienoa saada Tomppa takas tosi toimii, että edellisestä matsista ei kauhean kauan aikaa. Tietysti tappio tuli silloin, niin on tässä nyt riittävästi ollut aikaa. Ihan jännä nähdä. Tomppahan on palannut nyt Suomeen harjoittelemaan, tullut Jenkeistä takaisin ja tässä on aika paljon ollut muutoksia sitten edellisen ottelun jälkeen. Näin tietysti Tomppaa tuossa Helsingin lehdistötilaisuudessa ja mies on aika tyytyväinen tietysti olonsa täällä Suomessa. Hän valmistautui täällä myös siihen hienoon debyyttiinsä, jonka UFC:ssä teki. Uskon kyllä, että niinku treenikämppi hommeli on kuitenkin kuosis Tompan kohdalla. Ja nyt toivotaan todella on, koska hän on nyt vähän niinku selkä seinään vastaan, koska hänkin toisessa kulmassa on sitten Jazz Kelly, tämmönen Team Takedown ukkeli, treenaa Johnny Hendricksen ja muun muassa Jared Rosholtin kanssa. Miehellä melko vankka koulupainitausta, on tämmönen All-American tason painia, mikä on Ihan kohtalaisen kova taso, että silleen niin kuin jenkkipainijana on tosi hyvä, että mä kattelin sitä Tompan haastattelua, mitä sieltä olette tehneet, niin Tomppa siinä puhui sitten, että hän kokee, että olisi niin kuin sitten painit olisi niin kuin hän olisi parempi tai saman tasoista, niin en kuitenkaan lähtisi ihan hirveästi välttämättä sitten niitä. No joo, täytyy muistaa, että Tomppa on kuitenkin ihan huikea niin kuin painija, hän on myös niin kuin monipuolinen. Sitten totta kai se, mitä siellä Jenkeissä Tomppa paljon teki, niin tuli sitä nimenomaan sitä tavallaan koulupaini, vapaapaini tyyppistä harjoittelua siellä. Kyllä se on varmaan hiottu myös niin kuin paremmaksi se pystypaini. Että se on kuitenkin kaikki jenkkivapaaottelijat tulee käytännössä katsoen painitaustasta. Se ei välttämättä vielä erota tai kerro mun mielestä enää tänä päivän hirveästi mitään. Et joo, siinä on helppo rakentaa, siellä on fyysiset ominaisuudet on hyvät, mutta sitten toisaalta taas jos ajatellaan, että Tomppa vei niinku BJJ-maailmanmestari ekas matsissa ja näin päin pois, niin en mä hirveän huolissa ole Tompan niinku painista. Ainoa mikä Tompalle on jännä, että hän jättää aina vähintään kerran matsissa pään giljotiiniin ja sanonutkin siitä joskus aikanaan haastattelussa, että hän vähän niin kuin huilailee siinä, mutta sitten tavallaan jos on väkivahva painija vastassa, niin mä en hirveästi työntelisi niitä päitä sinne. Niin, nämä on just näitä, että välttämättä sitten, no toivotaan, että ei sitten just tämmöisiin pikkujuttuihin kosahda. Skellistä verran vielä, hänen tuossa Bellator-taustaa siellä kolme kertaa kävi pyörähtämässä ja joka kerta voitto tuli, että sillä ihan kivasti. Hän oli itse asiassa ihan hyvä rani ennen kuin tänne UFC:hen sainattiin. Huhtikuussa teki debyyttiinsä Brown vastaan Verdun-kortilla. Hävisi sitten tuomariäänillä Mirsad Pektikille, joka myöskin teki debyyttiinsä silloin. Molemmat tuli itse asiassa matsi aikamoisella haipilla. Mä katsoin sen matsi eilen katsomisen jälkeen, mitä siitä jäi käteen. Skenin osalta hän on pitkä kaveri, niin hänellä on semmoinen pitkän miehen niinku ottelutyyli, että on vähän niinku kumarassa tää niinku pää, niska kumarassa. Sitten hän lyö semmoista niinku pitkää suoraa, tosi hyvää pitkää suoraa. Ja myöskin heitti aika hyvin silleen, että kun sitten Bektik tuli niinku eteenpäin, niin heitti semmoista, niinku, onko se nyt sitten etupotku vai frontti, mikä se suomen kielinen termi silleen nyt on. Mutta silleen niinku onnistui ensimmäisen erässä ihan hyvin pitämään sen etäisyyden. Mut sitten tietysti matsi meni eteenpäin, niin sitten se vähän niinku se paketti hajosi kasaan, mut silleen niinku et hyvä niinku pysty. Niinku hyvä. Ehkä vähän tommonen tyyli kuitenkin, että yrittää pitää etäällä vastustajaa, et ei niinkään ole semmonen mittaava, mistä lähti sitten hakemaan alasvientiä. Ja hänellä on Tomppaa pidempi reachi, eli siinä on huomattavasti se, että niinku Tomppaa kaikilla vastustajilla on pidempi reachi. Joo, ja sitten se matsi sitten meni miten meni, että hän vähän toisessa erässä sitten tuli tää laittomuuksia, että veti polvella päähän ja ei ole saanut ja siinä vietiin piste. Kolmannessa erässä oli muutama hyvä lukotustilanne, että täällä Skellillä on ihan ok matto, että hän on ottanut niitä luovutusvoittoja. Että siinä mielessä on niinku myös sieltä taitoa, mutta tossa sitten tuli tappio tässä debutissa ja hän onkin sen jälkeen sitten sanonut, että nyt hän haluaa sitten
napata tämän ensimmäisen voiton UFC:ssä, se on hänelle hyvinkin tärkeä. No se on hänelle yhtä tärkeä ottelu periaatteessa, että kundit on aika lailla samassa tilanteessa, että molemmilla on yksi tappio UFC:ssä. Okei, Tompal on tietysti siellä aika kova voitto alla, että tota noin, tää on ehkä skelille vielä vaarallisempi matsi siinä suhteessa, että jos tästä tulee tappio, niin tota, hän todennäköisesti putoaa pois, jos kaksi ekaa matsi on heti tappioita. Tompal on todellakin, niin kuin hän tuli alta, niin hyvin alta vastaan siinä, ja mä en oikein, siis Tompalla oli pitkä voittorani, ja sitten toi edellinen tappio sitten, niin katkas pitkän sellaisen voittoputken todella, ja se tietysti, miten hän henkisesti yleensä käsittelee nuo asiat, on mun ymmärtääkseni aika sillä tavalla, että ei niitä jäädä hirveästi murehtimaan ja näin. Mutta tota noin, mä kuitenkin näen se, että Tomppa on aina niin kuin parhaimmillaan semmoisissa tilanteissa, missä vastustaja on lähtökohtaisesti aivan hemmetin paljon paperilla kovempi. Et skeli tuo riittävästi haastetta siihen. Nyt tässä on tietynlainen, toisenlainen paine. Ehkä just se että kummitteleekö siellä takaraivossa ne putoamispaineet UFC:stä jotain. Mutta niiden ei saisi antaa niin kuin mun mielestä vaikuttaa ollenkaan tässä vaiheessa. Se on helppo sanoa täältä kamera edestä, että ei mitään paineita. Mutta niin kuin, nämä on kuitenkin sellaisia tosiasioita, mitä ne ottelijat joutuu käsittelemään siellä. Ja nyt tietysti Tom joutuu käsittelemään ne nyt siellä vielä ulkomailla ja aika kaukaa himasta on matkustelu ja kaikkea muuta, mutta sitten mä veikkaan, että Tompan just tämä niin kuin paineen alla ottelu ja se että kun ottelussa on paljon panosta, niin hän suoriutuu kyllä kaikista parhaiten niistä tilanteista. Ja mä näkisin, että tässä on nyt niin kuin, totta kai vastustajankin mukanaan tuomaan sellaista painetta, mutta enemmän ehkä sitä yleistä painetta koko tämän uran suhteen. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että itse mä mietin tätä silloin eilen, kun mä tätä ennakkoa kirjoittelin, että onko tässä sitten semmoinen, kun tosissaan pitkä niin kuin voittoputki katkee tolleen suhteellisen tylyllä tavalla, niin jääkö se sitten siihen sit semmoinen, niin kuin, että vitsit nyt on niin kuin pakko olla vakuuttava, pakko saada semmoinen niin kuin vakuuttava voitto, pakko saada niin kuin tehty semmoinen statement, mut sitten no, taas... Tomppa ei ole mun mielestä ehkä semmoinen ihmisenä eikä ottelijana ehkä sellainen, että häntä niin kuin hirveästi kiinnostaa se, että mitä niin kuin muut ajattelee tai pitääkö hänen nyt esittää jotain. Että musta tuntuu, että hän ei niin kuin, tai ainakin näin mä oon ymmärtänyt puheesta, siis en voi 100% sanoa, mutta että hän ei niin hirveästi merkitse se, että mitä kirjoitetaan tai puhutaan tai näin, vaan että kyllähän Tomppa niin kuin on mun mielestä hyvä esimerkki ottelijasta, joka ottelee itselleen. Että hän ottelee niin kuin sen takia, että se todistustarve on ehkä itselle isompi kuin muille. Ja se on mun mielestä hyvä tota noin, lähtökohta, että muistaa sen, että siellä pitää otella vain itsensä takia loppuviimeen kuitenkaan. Se on ihan sama, mitä me sanotaan tai mitä lehdet kirjoittaa tai näin päin pois. Että ehkä ne paineet tietysti voi tulla niistä kirjoitteluista ja näistä, mutta että sitten toisaalta mä niinku luotan Tomppaan kyllä tässä matsissa nyt aika vahvasti, että hirveä pettymyshän se totta kai on kaikille, että jos Tomppa nyt häviäisi jostain kumman syystä, mutta mä en näe myöskään niinku teknisesti mitään semmoisia hirveitä niinku, että vaikka Skeli sanoi sitä, että hän on selkeästi parempi painija, niin tota, Tomppa ei ole huono painija, siitä pitää lähteä. Ei tota, että... Mitä sä veikkaat niinku lopputulokseen? No joo, tietysti nämä mun veikkaukset on aina mennyt vähän miten sattuu, että mä en uskalla ihan hirveästi Tomppaa jinxata tässä, mutta miten mä tätä matsia sille päässä pyörittelin, niin pitäisi valmistautua siihen, että tästä voi tulla aika ruma semmoinen niin war-tyylinen ottelu, että lähdetään semmoiseen klintsitilanteeseen, semmoiseen oikein niin kuin, tiedätkö, semmoiseen rumaan matsiin, että niin kuin, ei välttämättä näe semmoista tyylipuhdasta niin kuin tyrmäystä tai semmoista niin kuin oikein nättiä slupitusta, vaan ollaan siinä häkissä ja siinä iholla ja niin kuin grindataan ja oikein semmoista ja krumaa klintsi Randy Couture -tyylistä niin kuin hakkaamista, mutta se voi olla se, mitä tässä vaaditaan siihen voittoon, että toi Skeli on kuitenkin semmoinen kaveri, että hän ei niin kuin silleen vaan tyrmätä niin kuin ristilyömistä semmoiselle ykkösellä, vaan kyllä, niin kuin, kyllä nyt Tompaa pitää niin kuin nyt kaivaa syvät sit se, että et haetaan sinne häkkiin vasta ja
tai sitten vaihtoehtoisesti toinen, mitä mä katsoin, että tässä olisi niinku ehkä sitten tilaisuus saada se matsi taaskin kerran sen clinchin kautta sinne mattoon, koska siellähän oli niinku tuossa Pektik-matsissa aika paljon pulassa ekassa ja tokan erän alussa. Semmoisessa ground and pound tilanteessa hän oli niinku, vaikka olikin pitkä kaveri, niin hän ei jotenkin päässyt siitä vastustajasta niinku eroa. Se oli jotenkin jännä, että vaikka tämä Pektik oli tosi paljon lyhyempi, niin hän onnistui niinku kontrolloimaan positiota ja lyömään tosi vahvoja lyöntejä. Ja se voisi olla semmoinen. Ja topallahan on sitten taas toi positiopaini on mun mielestä ihan semmoista maailmanluokkaa, että tota no, vaikkei varsinaisesti mikään painija olekaan, niin me ollaan kuitenkin tässä vuosien varrella nähty se, että Tomppa esimerkiksi kun ohittaa jalkoja, niin se on aika usein ollut sellaista, että sä näet, että se menee kohta tuosta ja se menee kanssa. Se hänen tekemisen tasossa on kyllä ihan huippuluokkaa, että en mä kyllä tiedä. Kyllä mä odotan tästä täysaikaista ottelua ehkä kuitenkin. Joo, joko tuo täysaikainen tai sitten jos käy hyvä tilanne, niin sitten TKO tulee sieltä matosta. Mm. Joo, katsotaan vielä tuohon Tompan matsiin pikkasen kertoimia. BetSafeiltä esimerkiksi löytyy no Tompalle 1.7 ja Scaleille 2.18, että ei tämä mitenkään niinku Tomppa on ennakkosuosikki, mutta ei mitenkään hirveän selkeästi, että tässä on aika tasainen ottelupari kuitenkin niin kuin ihan noin kertoimienkin valossa ja ihan ymmärrettävää, että ei tätä voi missään nimessä vetää jompaan kumpaan kulmaan silleen, että olisi niin kuin selkeä ennakkosuosikki, että tollaisen sitä pääsee pelaamaan. Joo, että sieltäkin nähdään tiukkana matsina. Mm. Mutta toisaalta hei, lauantai suuntaväisenä yönä osana Ben Henderson vastaan Dos Anjos pääkorttia, mikä on mun mielestä tosi mahtavaa, että Tomppa on sinne nostettu aloittamaan tämä pääkortti. Katsomusta nähdään livenä. Eli se on tosi hienoa, että he näyttää suorana lähetyksellä Tompan matsi, että on kyllä Suomen vapauttelu nousussa. On. Joten kattakaa sieltä ja kaikki pidetään sormet ristissä, peukut pystyssä Tompalle.